Good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, Nilo 22 days. Sunday morning in the 6 days in the 9 week. 6 days in the Sunday. Outside in the good days in the outside. Outside in the good. Outside in the sunshine in the sunshine in the here in the outside. Yeah, sunshine. Good. Good day, good day. Joo, se tulee joku, mikä, onks tää nyt onks tää pikkukakkosen, mä en oo varma. Mut joku kakkosen lasten juttu tulee telkkarista nyt saman tien. Pisin tuosta telkkarin päälle ja rupesin katsoa, että mitä sieltä tulee. Kakkoselta varsinkin. Joku lastenohjelma tulee, mutta hyvää huomenta kaikille. Se on sunnuntai. Täällä on astian laittoaika. Laittaa tiskikoneet pyörimään. Laitetaan tiskikone pyöriin. Annetaan tiskikoneet rullaamaan, vaan että saadaan. Saadaan puhdasta astioita sitten, kun... Astiakone rullaantuu siihen malliin, että rullaantuu astia puhtahaksi, niin laitetaan se nyt sitten pyöräyttämään tosta sitten tämmönen. Piu, tommonen sinne sitten koneeseen, niin sinne sitten, että lähtee, tonne vaan sitten se laitetaan, tonne noin, luuku kiinni, omaiset on nähneet, ja luukut kiinni, sano Putkonen, ja katseli maailmaa, noin, sieltä hanat auki, hanat kaakkoon, ja sitten tosta ja P-nappia vaan tosta kuivausta lisää. Tosta vähän kuivausta lisää ja sitten on the road. Nohoin, ei kun on the road ja antaa mennä vaan. Parasta tulee tunti 35 minuuttia sunnuntain parasta ohjelmaa tarjoaa teille. Looking. Tarjoilee teille tämän sunnuntain parasta ohjelmaa. Siinä on ohjelmat käynnissä nyt. Ohjelma on 5/5. Ohjelman parasta viihdettä on siinä. Että lähtee. Että näin se vaan lähtee. Ohjelmaa joka tuutista. Sellaista se on. Välillä täytyy ohjelmia laittaa päälle. Muuten ei tule mitään. Näin se vaan menee. Kun laitetaan ohjelmat päälle, niin hyvä tulee. Mitähän sillä aikaa tekisi, kun ohjelma toimii näppärästi? Me voidaan keittää kahvia. Me keitämme kahvia sillä aikaa. Ja otamme sillä aikaa lääkkeitä tästä. Voidaan me ottaa lääkkeitä tästä. Kiitämme eilisiä lahjoittaneita. Tällaisista. Kiitoksia tällaisista. Ja tällaisesta. Dr. Pepper Zero. Kiitos tällaisesta. Lahjoittaneita. Oikein mahtavasti kiitoksia. Lahjoittaneita eilen oikein kovasti. Joo, nyt sitä kahvia suuhaan sitten pitää ottaa ensiksi täältä lääkkeet. No, sunnuntain lääke tosta naamariin, sitten C-vitamiini. Noin. Se oli D, ei C, kun D.
D-vitamiini, ei C-tä ollutkaan. Se, ja sitten magneesiumi täältäkin kanssa. Tästä voidaan ensiksi kuulostaa, mitä tää kuulostaa. Mitä toi homma kuulostaa, ja katsotaan täältä, onks täällä mitään. On täällä tällainen ruskea lasi. Ei se oikein tässä ruskeassa lasissa nyt näyttää, minkälaista tää on tää. Mutta hyvää on tää Dr. Pepperi. Tää on yksi parhaimpia melkein juomia, mistä meikäinen on tykännyt tästä Dr. Pepperistä. Tää on hyvä. Tässä on sellainen cherry, ei kun tuossa on tämmönen jellikarkin maku on tässä, sellainen hyvä maku on tässä näin. Tää on hyvä. Mä oon tykännyt tästä tosta. Mä en oikein piittaa, tai mä toin kylmään itselle tämmösenkin vielä makutestiin. Mä yhden jo maistelin, mutta mä maistelin uudestaan, sitten voisin videolla maistella, mutta mä jo yhden maistelin, niin hän oikein dikkaa tästä Pepsi Maxi. Vanilla. Katsotaan vielä paremmin tää makutesti, mutta mä ihmettelin tätä omituista makua tää. Pepsi Maxi Vanilla. Mikä hit on vanilja Pepsi Maxi? Mä en nyt tällaista edes nähdä kuullutkaan tällaisesta. Ja sitten tosta doktor, pommakkia mä oon jo kaksi juonut. Kaksi pommakkia, kun mä tykkään siitä niin hurjasti. Se on hyvä se pommakki. Se on semmonen meikäläisen makuun parempi. On toi pommakki. Ja tää on parempi tää. Tää on hyvä. Pommakki ja tää on ihan hyvä ollut toi. Joo. Kyllä, nyt sitä kahvia. Kahvia. Sitten mä kattelin tuossa Yle Areenasta sellaista sarjaa kuin Rahti. Semmoista sarjaa rupesin katteleen kuin Rahti, niin eilen vähän tsiikailin sitä. Sellaista. Joo, kyllä tässä jänniä aikoja eletään. Voin sanoa, että kyllä tässä jänniä aikoja eletään, että mitä tässä vielä tapahtuu, että ei olisi kyllä uskonut näkeväni tätäkään päivää näkeväni, että tämmöistäkin voi tapahtua, mitä nyt maailmalla tapahtuu. Enkä ota siitä sen enempää kantaa siitä. Kun asia ei meikäläiselle kuulu, niin mä en ota siihen kantaa mitenkään, kun se ei kuulu meikäläiselle se asia. Niin sitä en ota siihen kantaa sitten, siihen asiaan sitten. Mutta sitten kun se asia, sit vasta kun se koskettaa meitä suomalaisia, niin sit siihen asiaan voi ottaa kantaa, kun se kuuluu meille suomalaisille, mutta nyt se ei niin kuin vielä kosketa meitä suomalaisia. Se asia. Niin mä en ota siihen kantaa yhtään mitään. En perehdy siihen sen juuta enkä jaata sano siihen asiaan sitten. Kiitos vaan lahjoittaneille tällaisista. Täytyy laittaa varmaan nämä suklaiset tänne jääkaappiin, että nämä suklaat säilyy paremmin kuin jos ei näitä pidä jääkaapissa kunnolla, niin noin suklaat menee noista huonoiksi noista tollasista, jos on suklaata. Mutta joo, nyt sitä kahvia täytyisi suua niin, että napa ruskaa sitten, taisko kahvi loppua kesken. Yksi, kaksi, kolme, neljä, kuusi.
pistetään toi loppukin tänne, että vedetään tää loppuun tää koko pussu. Noin loppu kahvit meikäläiseltä. Tyhjä on. Sinne meni kahvit, että loppu kahvit sinne. Että se kahvi loppu siitä. Se presidenttikahvin loppu on siinä sitten. Täällä vaan juodaan vaan kunnollisia kahveja. Täällä ei mitään halpakahveista tiedetäkään, että mikä on halpakahvin kohtalo sitten. Mutta tällaisia kunnollisia kahveja täällä vaan vedetään naamariin. Näitä aitoja oikeita kahveja vaan vedetään naamariin. Eikä mitään halpatuotantoa. Me ei sellaista kurakahvia juoda, kun sitä pitää aina hampaa tirvessä juoda sitten, niin me ei sellaista juoda, kun me juodaan kunnon kahveja täällä sitten. Kyllä kahvilaatuun kannattaa parantaa, niin sitä. Juoraanko me sitten, otettaisiko me, meihin ei anoteta tätä smooth velvet, tämmöstä voisi ottaa. Paulikilta tai sitten voisi ottaa Löberg Krasmi Klör. Lähdetäänkö tällaisella potulla etenemään vai pitäisikö lähteä tota presidentin tällä ruupilla vai pitäisikö sitä maistaa, kun en ole maistanut, vai pitäisikö koittaa ihan presidentin Cold Label. Pitäisikö sitä pottua maistaa vai pitäisikö ihan oikeesti ottaa tämä presidentti Black Label. Tumma ja tulinen kahvi. Black Label, deep ja tumma ja tulinen kahvi. Deep and spicy. Pitäisikö tähän tutustua, tähän näin? 100% arabiakaan. Mä en ole tällaista edes kuullutkaan, että tässä olisi kolme kovaa kahvilaatua, mitä vois vielä maistaa. Tässä on kolme kovaa kahvilaatua. Tästä kahvilaadusta puuttuu se vihreä presidentti. Nyt on sitten presidentit kohdallaan. Kultainen, musta. Ja punainen. Täällä on neljän kahvikopla täällä mulla sylissä nytte. Tässä on meikäläisen kopla tässä näin. Neljän kahvikopla. Ai että. Mikä väri suora on meikäläisellä sylissä nytte. Mikä väri suora. Voi morjes. Mä en ole tällaista värisuoraa pystynyt pitämään käsissä. En olisi kuvitellutkaan, että meikäläinen sylissä pitää tällaisen presidenttivärisuoran. Hitto, voi morjesta pöytä. Oletko sinä päässyt piteleen sylissä presidenttivärisuoraa käsissäs? Tollasta värisuoraa käsissäs. Ai että. Kyllä sukat pyörii jalassa, kun niitä pitelee händyissä nytte. Hitto, kyllä se nyt vaan ei sen. Se ei ole presidentin aika nyt, että sitä on juotu nyt niin, että se on nyt sitten lähdettävä. Café Roast. Flöbergs. Tämä on kahvi tällä kertaa. Otetaan tästä pottu auki ja maistellaan sitten seuraavalla kerralla, kun sen aika on, niin otetaan toi tuohon noin. Sinne meni. Kupit kaakkoon, sanoo Saludo. Sellainen kahvi tuli nyt, että kyllä toi oli niin huikeeta, että en ole päässyt pitelemään käsissä tollaista värisuoraa oikeastaan. Kun lähdetään aattelemaan, niin mikä tonkin noittenkin, mikä lähdetään aattelemaan tonkin hintaa, että niitä oli 4. 50, 15, 20. Onko se nyt 6, 12
kyllä se tulee maksaa aika lailla. Mä en nyt osaa laskea nopeasti euroissa, mitä noi neljä pottua noita presidenttejäkin maksaa, jos ne on 6 euroa paketti. Niin en, se on 12 euroa jo. Se on 6, 12 jo 2. 12, 12. Eli sit se on 10, 20, 24 euroa noin suurin piirtein äkkiä, jos mä nyt osasin laskea. 24 euroa tulee maksamaan 4 pottua presidenttikahvia, jos se oikein laski, jos se on 6 euroa pottu. Jos se on noin 6 euroa pottu, niin se on 24 euroa 4 pakettia presidenttiä. Huhhuh ja huhhuh vielä kertaalle. Ei ikinä markka-aikana kahvi on maksanut. Et ei 4 kahvipaketista oo tarvinnut maksaa noin paljon, mitä euroissa nyt maksetaan. Yli 20 tarvii maksaa 100 4 kahvipaketista, 100 markka-aikana. Ei oo tarvinnut maksaa. Sä olisit tolla, sillä hinnalla, mitä noin nyt maksaa, noi presidentit maksaa. Niin sä saisit sillä hinnalla markka-aikana sitä kahvia melkein yli vuoden kahvit tulisi. Sulla tulisi semmoinen kahvimäärä, että heikkoja hirvittää markka-aikana, jos olisit ostanut sillä samalla rahamäärällä markka-aikana, millä sä ostat nyt euroissa, niin sillä rahamäärällä sä saisit markka-aikana sellaiset kahvimäärät, että monia oikein hirvittää, että paljon sä saat sitä kahvia sillä rahamäärällä. Monia oikein hirvittää se kahvin määrä, mitä sillä saa sitä kahvia sillä markka-aikarahalla. Mitä markka, että paljon se euroissa on toi, paljon se maksaa, niin huhhuh, se on niin huikea rahasumma, että moni ei ymmärräkään sitä. Ja moni ihmettelee, että miksi sitä pitää vielä markoissa ihmetellä, kun se pitää. Me ei olla eurolaisia. Me ollaan suomalaisia, joilla on oma raha. Me ei olla mitään eurolaisia. En ainakaan minä. En koskaan tule olemaan eurolainen. En ikinä tule hyväksymään sitä, että minä olisin eurolainen. Olen Suomi, Finland, markka on se, mitä käytetään. Sanokoot, mitä sanokoot. Kyllä mä haistatan sille eurolle ja eurolaisuudelle, haistatan pitkät. Ihan varmasti haistatan sellaiset pitkät, että ei voi muuta sanoa. Kyllä. Ja jos lottovoitto tulisi, niin kyllä mä semmoisen pitkät haistattaisin täällä koko EU-systeemiin, että monikaan ei ymmärtäisi sitä, että minkälaiset pitkän mä haistattaisin tässä euro-tilanteessa. Niin kyllä. Mä pistäisin semmoiset, että kyllä varmasti tietäisi, että ei voi muuta sanoa, että huhhuh. Näin. Meidän suomalaisten nimet pitäisi muuttaa. Jos me kerta ollaan EU:ssa, niin meitä pitäisi alkaa nimittämään eurolaisiksi. Kun me ollaan EU:ssa, niin me ollaan eurooppalaisia, ei suomalaisia enää, kun me ei olla mitään suomalaisia. Kun me ollaan semmoisessa kommunissa, niin me kuulutaan siihen, niin meidän pitäisi laittaa, että me ollaan eurooppalaistuttu. Eikä enää mitään hitsin omi, mikään Suomi, kun Suomi on oma, itsenäinen, oma. Ei me tarvita kommunia. Me ei tarvita kommunia, me pärjätään omillamme, sitä me ollaan haettu. Mehän haettiin sitä, että me saadaan olla omia ja päättää itse omista tekemisistä. Mutta nykyään me päätetään, tai se meille, meidän puolesta, se päätetään Euroopan komissiossa, että mitä me tehdään. Me ei itse enää sitä missään eduskunnassa päätetä, mitä me itse tehdään. Ei päätetä enää ollenkaan sitä asiaa. Se päätetään meidän puolesta, mitä me saadaan sanoa, mitä me saadaan tehdä. Ja näin se nyt menee. Ja se on siinä. Siitä ei asiasta keskustella. Näin se vaan menee. Se on that's it.
Se on siinä. Sanokoot kuka mitä sanoo, mut näin se vaan menee. Näin. Meiltä on viety se meidän itsepäättämisvalta. Vaikka sitä moni ei tajuakaan, mutta näin se vaan menee. Kun sitä oikeesti ajattelee, näin se vaan menee. Ja meille vaan luodaan, kaikille suomalaisille luodaan se, että me saadaan päättää itse asioista. Vaikka todellisuudessa siitä ei, kun ei kerrota suomalaisille mitään, niin ei kerrota suomalaisille mitään. Kun suomalaiset pidetään niin kiireisenä töissä, että ne ei kerkeä ajattelemaan sitä asiaa, että kuka päättää meidän puolesta asioita. Vaan meidät pidetään niin saakutin kiireisinä töissä ja muissa asioissa, että me ei kerrota miettimään tällaisia asioita. Mutta kun meitä työttömiä löytyy onneksi, jolla on aikaa miettiä näitä asioita, jotka tuo ne esille sitten. Näin se vaan menee. Näin se vaan on. Ja pitää ollakin, jotka toisi nämä asiat esille, kun meillä ei ole enää sitä, kuka sellaista, joka tekisi raporttia Suomesta, mitä Suomessa tapahtuu. Meillä ei sellaista enää ole. Meillä pitäisi olla, joka toisi ne videolla esille tasan tarkkaan, mitä Suomessa oikeasti tapahtuu. Mennä kuvaamaan joka paikkaan ja laittaa ne kaikki hienosti videolle, että mitä Suomessa todella tapahtuu. Näin se pitäisi olla, mutta kun meillä ei ole sellaista. Mutta ei siitä nyt sen enempää, nyt ei siitä. Tämä lähti vähän lapasesta, mutta nyt mä saan sen kahvin ja kiitän kaikkia lahjoittaneita huikeesti ja katsotaan mitä tässä tänään tapahtuu. Mun piti ottaa vielä yksi. Missä se on se? Tossa on tämä. Pitää ottaa se kalaöljy nyt tästä vielä. Kalaöljy vielä naamariin tästä niin. Wow. Katsellaan sitten, että mitä tässä sitten muuten tapahtuu, kun otan kalaöljyn vielä naamariin, niin rupeaa partaa ajeleen tästä, niin katsellaan sitten tässä tarkemmin, että miten tämä päivä tästä sitten vielä lähtee sitten käyntiin. Ja kiitos kaikille lahjoittaneille ja kaikille, että olette mahtavia siellä, teidän lahjoittajat ja kaikki siellä ruudun ytse, että olette mahtavia siellä ja katsellaan vielä, miten tästä mennään sitten kohti sunnuntaita ja mitä sunnuntaina olisi tänään, niin katsellaan sitten sitä. Oi, oi, oi. Näin. Mut joo. Mennään päivä kerrallaan ja ihmetellään ja tommosta ja näin. Kyllä se pitäisi tulla meille. Sen mä vielä sanon, että kyllä meille pitäisi tulla se, että meitä sanottais, että te olette nytten eurooppalaisia. Kun te olette EU:ssa, te olette eurolais, niin kun teidän nimeen tulee eurolainen, kun ollaan kommuuni eurossa ja yhteisössä kuplassa. Me ollaan semmoisessa eurokuplassa ja näin. Meillä suomalaisilla ei ole omaa kuplaa ollenkaan. Me ollaan lähdetty omasta kuplasta pois ja me ollaan tultu niin kuin yhteiseen kuplaan, joka vaan kasvaa ja se kupla jossakin vaiheessa räjähtää. Sanon minun sanoneen, niin se kupla vielä räjähtää. Ja sitten siitä ei tiedä sen jälkeen, mitä sitten tapahtuu, kun se eurokupla räjähtää ja eurolaisuus räjähtää, niin mitä sitten tapahtuu, niin siitä minä en tiedä vielä. Sitä ei tiedä sitten kukaan, mitä sen jälkeen tapahtuu, kun se räjähtää. Se on vähän niin kuin ilmapallo räjähtäisi. Se kasvaa ja jossakin vaiheessa sinne ei enää ilmaa mene. Sinne ei enää ilmaa mahdu ja jossakin vaiheessa se ilma pitää päästä pois sieltä. Ja sit se posahtaa, kun se on liian täynnä. Niin käy EU:n, tälle EU-systeemille käy sama juttu. Tulee liikaa. Ja sitten kun asiat menee semmoiseen tilanteeseen, että kaikki yrittää olla, ja kukaan ei ole koskaan samaa mieltä. Ei päästä semmoiseen tilanteeseen, että kaikki olisi aina samaa mieltä. Joku kanittaa aina. Sitten kun kanittaa liikaa ja tulee semmoinen pattitilanne, niin sitten se vaan sitten kerta kaikkiaan hajoaa palasiksi. Niin kuin palapeli konsanaan. Näin se vaan menee. Jossakin vaiheessa niin käy. Että näin, sille ei vaan kerta kaikkiaan voi mitään. Niin siinä käy. Ja sitten siinä ollaan sitten. Näin se vaan menee.
Mutta nyt kannattaa nauttia niin kauan kuin vielä voi. Kun kaikki asiat on jotenkuten vielä siedettävässä kunnossa. Mutta jossakin vaiheessa joudutaan keräämään palapelin palasia, sanon minun sanoneeni. Näin se vaan menee. Sellaisia aikoja on tulossa. Sille ei vaan voi mitään. Näin. Kun ei koskaan pysty kaikki olemaan samaa mieltä, aina joku kanittaa, aina jossakin joku kanittaa. Näin. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt kahvia naamariin nauttimaan tästä sunnuntaipäivästä huikeasti. Oho, kahvit tuleekin nopeasti. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa valoisaa sunnuntaita kaikille. Ja näin se menee. Kohti uusia tuulia. Vai onko niitä uusia tuulia? Mutta ei siitä sen enempää, niin nyt kahvia naamariin ja tällä eteenpäin. Että hurjasti ollaan menty, kun tässäkin on enää tollaset lukemat. Tälläin näin, mutta näihin kuviin ja näihin mukaviin astianpesumaisiin tunnelmiin. Kahvia kohta naamariin. Saamme kahvia ihan just naamariin. Tästäkin loppuu, ei nyt ihan akku lopu, mutta täytyy laittaa lataukseen tääkin vehje, että saadaan kuvattua, jos lähdetään ulkoileen. Kun siellä on niin hyvä ilma, niin saadaan vähän videoa kuvattua. Ja moni on, ja taas siitä tulee sitä mieltä, älä nyt kuvaa siitä sun kävelyäs. Ei ketään kiinnosta, kun sä vaan kävelet ulkona. Tee jotain muutakin, kun kävelet ulkona. Kerro, mitä mä tekisin ulkona sitten, jos mä en kävele. Niin kerro, mitä. Kerro ihmeessä, mitä minä sitten teen, jos en kävele. Jos mä menen lenkillä, niin ihmiset käy lenkillä. Ne kävelee, jos ne lenkillä käy. Ne kävelee, ei ne tee mitään muuta. Ne käy lenkillä ja kävelee tietyn matkan lenkkiä ja sitten tulee kotiin. Ne ei tee mitään muuta. Näin. Kerro, mitä mä tekisin, jos mä menen lenkille, niin kerro, mitä muuta mä tekisin lenkille, jos mä menen lenkille. Kerro ihmeessä, mitä muuta tekisin, jos ei sua kiinnosta kattella, jos mä kävelen. Ja teen videon siitä, että mä kerron, että nyt mä oon tässä ja tässä vaiheessa kävelyä menossa. Ja näytän sitä, että missä mä kävelen. Niin jos ei se kiinnosta, niin se ei kiinnosta. Sitä ei ole pakko katsoa. Niin laita sitten, että mitä muuta kannattaa tehdä, kun kävelee. Niin mitä muuta tekee. Kuuntelee musiikkia vai mitä muuta kannattaa tehdä ja näyttää videolla. Näin. Ja semmoista. Oho, melkein tuli vedet taas liian kauheasti tuli vettä, että melkein tuli noita suoratin, melkein kahvinpuruja tuli kahvin joukkoon. Että semmoista. Mitä siellä kävelemässä, kun lähtee ulkoilemaan, niin käy kävelemässä. Niin mitä muuta siellä kannattaa tehdä siellä ulkona sitten, kun käy kävelemässä, niin kertokaa ihmeessä, että mitä siellä muuta kannattaa tehdä, kun kävelee. Niin, että jos ei semmoset videot kiinnosta, jos mä kävelen ja kuvaan videon siitä, että mä kävelen tässä näin, menen täällä tietyssä paikassa kävelemässä. Jos ei se tiettyjä ihmisiä kiinnosta, niin ne voi kertoa kyllä, että mitä muuta sinä kannattaa sitten kuvata sit samalla, kun kävelee. Näin. Mutta ei siitä nyt sen enempää sitten. Nyt mä otan kahvia naamaria ajan parran tosta ihan justiin ja pistän videot tulille ja rupeen nautiskelemaan tästä kahvihetkestä. Ja sitten hetken päästä ulkoileen ja kuvaileen. Tulee ulkoiluvideo taas. Näin sitä tulee. Jonkunlaista ulkoiluvideoa varmaan tuleekin tänään. Mutta ei siitä sen enempää. Ja laitetaan kamerat lataukseen, että voidaan sitä kuvailla kunnolla taas näihin kahvisiin tunnelmiin. Nyt sitä kahvia naamariin ja tästä. Ai et, on hyvää kahvia. Rauhaisaa sunnuntaita kaikille ja koittakaa jaksaa näihin kuviin ja näihin rauhallisiin kahvihetkiin täältä sitten tähän. Että loisaa sunnuntaita kaikille ja kahvia naamariin. Mukavissa kahvihetkissä näihin kuviin ja tunnelmiin. Jos sä näkee,